No niin, nyt ollaan Utsjoen Karikasniemellä. Tää on melko legendaarinen mesta. Nyt mulla on semmoinen kutina, että tästä tulee nyt uusi nousu. Ja huomenna päästään kuvaamaan kahlaajia. Mut kuten huomataan, ei tuu vettä. Eli mä en ajatellut nyt käydä suinkaan nukkumaan, vaan vähän kiertelen tätä aluetta ja teen vähän kartoitushommia, että missä on mitäkin. Tossa jo kävellessäni tänne, niin pari tunturikihuu piekana, mustaviklo soidintaa, että aika jees. Niin kuin sanoin, nyt on semmonen hyvä kutina, että tästä tulee nyt uusi nousu ja huomenna on hyvä kuvauspäivä. Ehkä jo nyt tää alkava yö, siis kellohan on vähän vajaa yksi. Nyt lähdetään ensimmäistä kojusessiota virittelemään tuonne lammelle. Siellä on paraikaa allipariskunta ja vähän suokukkoja. Kello on nyt vähän yli 3 aamuyöstä ja nyt mä oon sitten täällä kojussa. Kävi hillitön munkki, tää allipariskunta. Oli sen verran luottavaista sorttia. No nyt ne vielä soi. Oho. Niin, sen verran luottavaista sorttia, että pysyvät tässä lammella ja nyt mä oon niitä kuvannut. Tässä on myös vesipääskyjä, Lapin sirrejä ja muutama suokukko. Tulee mielenkiintoinen aamu. Nyt on hyvä täpinä päällä. Kello on nyt hieman yli 5 aamuyöllä ja sade saapui hetki sitten. Ei oikeastaan kauheasti harmita, että sade nyt saapui. Nyt oli yö kyllä tosi hyvä. Mä pääsin kuvaamaan tunturikihua, riekkoa, suokukkoa, allia, tylliä, vesipääskyä, lapinsirriä. Eli varsin tapahtumarikas. Nyt on toki pikkusen väsy, eli on ihan mukava alkaa nukkumaan. Mutta tosi hyvillä fiiliksillä ja innolla herään, päästään sitten jatkaa siitä, mihin jäätiin nyt. Mä jätin itse asiassa kojuni tuonne jo valmiiksi, että käytännössä kun herään, niin syön vaan ja painun takaisin lätäkölle kuvaamaan. Tai sit mä kaivan jo kellukojuni esiin. Siin voisi olla idistä. Mut hei, nyt tässä kohdassa mun on syytä pistää silmät kiinni, mutta hyvillä fiiliksillä. Huomenta. Heräsin tuossa hetki sitten ja kello on 1:30. Tuli vähän nukuttua. Hyvä näin. Sitten on virtaa tulevaan yöhön. Vähän vielä sataa tuulee. Mutta mä oon aika toiverikas, että tässä pari tuntia vielä on tämmöstä ja sit se loppuu tää sade ja pikkuhiljaa muuttuu keli parempaan ja sehän sopii. Mä nyt tässä mietin, että mitkä ne suunnitelmat on. Mä luulen näin, että mä painan ihan heti tonne lätäkölle. Otaks mä kellukoju jo? Niin se on se hyvä kysymys. Voi olla, että otan ja teen semmoisia pitkiä trippejä sinne ja yritän kuvailla niin oikeastaan niin kauan kuin tuntuu hyvältä ja kuvattavaa riittää. Samalla mä ajattelin siirtää sitä mun kojua, jonka mä jätin tonne järvelle. Toivottavasti tuuli ei oo sitä vienyt.
No laitoin mä pari kiilaa siihen, mutta ainahan tää saattaa riepottaa vähän. Niin. Siirrän sitä vähän parempaan paikkaan, siihen paikkaan, missä ne suokukot tuntuu vielä soidinta, vaan se olisi kyllä melkoinen bonus päästä kuvaamaan suokukkoja ja niiden soidinta. Et sitä ei todellakaan ollut villeissä haaveissakaan. Mutta tää kevät on niin myöhässä täällä, että ilmeisesti näillä korkeuksilla niin suokukot ihan aidosti vielä käy kunnon taisteluita. Muutenkin tuntui eilen tai viime yönä, että oli aika semmoista alkukevää fiilistä. Tyllit paritteli, lapisirrit paritteli. Eli seksiä Lapin yössä. Jees, ei mitään, mutta mä tainan tässä kohta alkaa tekemään vähän aamiaista, niin saa vähän virtaa koneeseen. Vuorokausi vaihtui juuri, eli kello on jotain varttia yli puolen yön. Ei ole pimeetä, mutta ei kuulukaan olla. Takana oikeastaan tosi mukava ja antosa kuvauspäivä. Siinä sitten herättyäni vähän söi aamiaista. Sitten mä lähdin tuohon muutaman kilometrin päähän, kun olin saanut vinkin, että siinä olisi vesipääskyjä mukavasti kuvattavissa. Ja kuvailin niitä vesipääskyjä, no keskipäivän, tai ei se nyt keskipäivä, mutta iltapäivän. Valot ei ole mitenkään erityisen kuvaajaystävälliset, mutta tuli semmoisia dokumenttiruutuja napsittua. Mutta ilta oli sitten kyllä niinku valokuvaajan fantasiaa. Eli tämmöinen todella kaunis, melko tyyni ilta. Aurinko paistoi, ei suoraan, eli pieniä pilvilauttoja liikkui, eli oli valoja ja varjoja tarjolla. Mä olin tuossa Piesjängän lammella kuvaamassa. Pääsin nyt kyllä ottamaan oikeastaan ensimmäiset suokukkokuvat. Siinä on vielä suokukkoja, joitakin koiraita, mutta ei enää ollut naaraita. Mutta viime yönä taas oli naaraita, eli mä oon toiverikas, että vielä muutaman tunnin päästä olisi kunnon taisteluja luvassa. Mutta tosissaan suokukkojen lisäksi pääsin kuvaamaan tylliä ja Lapin sirriä. No mitäs nyt? Nyt on tosissaan ehkä tämän vuorokauden ne NS-pimeimmät tunnit. Eli mä ajattelin vetäytyä tuohon telttaan, ottaa semmoset parin tunnin pikaunet, powersnapit ja sitten takaisin tonne kojulle. Ja tarkenttina olisi tosissaan ne suokukot. Aamu on ennusteen mukaan erinomaista valokuvaamisen aikaa, eli pari tuntia unta, kahden jälkeen uudelleen liikkeelle ja pidetään kunnon kojusessio. Toivottavasti onne on myötä. Sitten mennään varsinaisille yöunille, kun aamun kuvaukset on ohi. Ja sitten on tarkoitus ottaa tuolta autosta kellukoju. Ja sitten lähdetään kuvaamaan noita vesipääskyjä. Mut tällaista. Aika jees. Ehkä näkyy kasvoistakin, että nyt on tyytyväisyyttä. Homma on nyt mennyt siihen suuntaan, mitä mä oon toivonut sen menevän. No niin, kello on pikkusen yli 3 aamuyöstä ja kojulla jälleen.
aivan täydellinen aamu, kuten huomaatte. Tää lätäkkö on aivan peilityyni, ei tuulta ollenkaan ja ihan mieletön valo. Nyt ei mitään muuta kuin odottamista, niin tästä voi tulla vielä huikea aamu. Ainakin siihen on täydet mahikset. Tossa mun edessäni on pari suokukkokoirasta, jotka aika verkkaseen tahtiin odottelevat, että alkaisiko mitään ottelua kehkeytymään. Tässä lammikon ympärillä on yhteensä ilmeisesti 7 suokukkokoirasta. Ja välillä ne kokoontuu tähän ihan suoraan mun eteen ja sitten alkaa vähän tapahtua, mutta ei kuitenkaan mitään semmosia niinku todellisia otteluita. Et enemmän tää on tämmöstä kyttäilyä ilmeisesti molemmin puolin. Eli naaraat puuttuu, niin säästellään voimia ja kyttäillään vastustajaa. Allipariskunta saapui taas kerran tähän lätäkölle. Mielenkiintoista, että ne saapuu niin kuin tähän. Siinä voisi olla saumaa sitten huomenna aamuna kellukojusta. Allikuvauksia. Aika jees. On tää kyllä törkeen makeeta. Siis tässä samalla kun luonto herää, niin saa olla sitä siinä luonnon heräämisessä osana. Tää kojutouhu on siinä suhteessa mielenkiintoista, että kun itse pysyy rauhallisena eikä erityisesti tässä nyt mitään liikkeitä rupeat tekemään, niin tää saa olla aika lailla osana luontoa. Nyt tuohon tuli 3. suokukko. Alkaiskohan nyt jotain säpinää tapahtuu? Mä taidaan alkaa seuraamaan, mitä nyt tapahtuu. Nyt oli kerta kaikkiaan loistava kojuyö. Tosissaan kömmin sinne kojuun siinä 3 aikoihin ja tietenkin ajatukset oli sellaiset, että olisi makeeta päästä kuvaamaan niitä suokukkoja. No, suokukkoja kyllä tuli, mutta varsinaisia mitään tämmöisiä soidin taisteluja mä en päässyt kuvaamaan. Mutta mä pääsin kuvaamaan suokukkoja ja mä oon todella tyytyväinen. Mä en edes ajatellut, että mä pääsisin kuvaamaan tällä retkellä suokukkoja. Et todellinen bonuslaji. Ja nyt sain kuitenkin kuvata noin 5 tuntia. Siis sen ajan, mitä mä siellä kojussa nyt olin. Eli kello on 8 aamulla ja tulin siis hetki sitten kojulta pois. Samoin se allipariskunta palas. Ne tuli jossain 5 aikaan lammikolle. Olivat hyvin kuvausystävällinen pariskunta. Mä pääsin kuvaamaan heitä. Mulla on aika hyvät täpinät, että niistä kuvista voi tulla ihan mukavat. Mä uskon, että te tuutte näkemään niitä kuvia Instagramissa ja Facebookissa. Josta tulikin mieleen, että saa käydä tykkäämässä Facebookissa siitä luontovalokuvaaja Kalle Larssonin sivusta ja Instasta. Voi laittaa meikäläinen seurantaa. Mut juu, nyt hiukka väsyttää. Mut tosi tyytyväisin fiiliksin kömmin tonne telattaa. Ja olis mukavaa, että sais nukuttua kunnon yöunet. Eli semmonen 6-8 tuntia. Sitten onkin jo iltapäivä, kun mä herään. Eli sopiva aika aamiaiselle. Mut hei, iso kiitos kun katsoit tämän videon.
Ja laita kommentteja tai kysymyksiä tuon alle, mä mielellään vastaan. Ja seuraava video kertookin sitten kellukojun uittamisesta tuossa samassa lammikossa, mistä mä nyt sitten siellä piilokojulla on ollut, mut nyt sitten illalla ajattelin aloittaa uuden videon teon. Ja silloin mennään tosissaan piilokojun kanssa tonne lammikolle. Sitten otetaan tähtäimeen kaksi lajia. Eli vesipääsky ja Lapin sirri. Niistä mä haluan fotoja. Mutta perinteisen tapaan hei. Kiitos kun katsoit videon. Seuraavaan videoon. Moikka!